Moro! Hello, Sale. Ai tää alkaa. Me ollaan nyt tämmössä vegemestassa, tultiin pitää vähän sadetta, kun taas sataa. Aamupäivällä paistoi aurinko ja saatiin ehkä jotain brunaa vähän pintaa. En tiedä. Kyllä, me vuokrattiin tänään Skopa. Ollaan ajettu Skopalla pitkin päivää. Ensin ajoimme ja sitten tää. Ensimmäistä kertaa elämässäni ja aivan törkeen hyvin. Kyllä. Mut niin, ja sitten mä saan nyt gluteenittomaa leipää. Mä otan koko ajan sitä olutta, minkä mä tilasin. Joo, tilasin mä ruokaa jossain. Mitä sä tilasit? Chicken Caesar, joo. Chicken Caesar. Soija. Joo. Toivon mukaan on ilman soijaa. Sitten me saatiin tällaisia punajuurinaksuja. Ainohan siis sanoi eilen, että se lopettaa sipsin syömisen. Kuten näette, niin hyvin on toiminut. Au. Tehdään. Hei, nyt meidän oluet tulee. Do you have a Wi-Fi? We do. Sandwich. Sorry? Sandwich. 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 Follow the montagu and Yes, thank you Okei, very much. thank you. Noniin. Nyt me saatiin paikallista laakeria. Oho, mä peitin sun naama. No, tää on tärkeämpi tässä kohtaa. Ei. Cheers, mate. Mä saan kuvata tämmönen Ainon ateria. Elikkä tosissaan niin mä oon nyt varmaan jollain apsilla, koska näin nyt oikeesti nyt voi pikkuhiljaa sitten ihmetyttää nämä mun ruokavalinnat, että ne ei nyt oikeesti osu meidän niinku nappiin, mutta ei se mitään, varmasti on hyvää. En uskon, että ei sisällä niin paljon säilöntäaineita kuin Suomessa. Ja tää pitäisi olla tässä paikan päällä tehty, että Onneksi mä saan aina hyvää ruokaa. mulla on nyt joku, toivottavasti tää ei jatku ihankaan hirveän kauan tää mun ruokaepäonneni, mutta Kyllä sä tänään sait hyvää ruokaa. sain. Vaikka Ja eilen yöllä. Niin no joo, vaikka mä odotinkin ruokamyrkytystä, mutta ei tullut. Käsit esiin ja me ruvetaan, no niin, sieltä lävähti. Me ruvetaan nyt syömään, niin täällä saatanan autoja ja mitä vandaaleja. Täällä on pieni sumu. Ei se on saatana. No niin, terve. Joo, saatana saittaa. Lassi, Joo. mihin nyt mennään? Me mennään tosta noin rappuset alas ja me mennään parturiin. Eilen ei keritty, kun tuli vettä ja sitten me jäätiin jumiin ja sitten meni sähkökin vielä kaiken lisäksi meidän kylässä, niin me oltiin lähdössä parturiin, niin hän oli kiinni, kun hän kitaraa rämpytteli ja soitteli. Ja nyt mennään parturiin. Aurinkoista liimaa mun piinoihin pöytiin. Lassi on nyt parturissa. Saa nähdä millainen leikki tulee. Mäkin mietin tässä, että pitäisikö munkin leikata vielä reissun aikana hiuksia. Aika kauan mennyt. Siellä se on kohta valmiina. Onko hyvä? You like it? Yes. Tuli pari ikävuotta lisää. Ajattelin jotain suomalaiselta urheilijalta. Hei taas! Moro. Lassi on tosiaan kävi just tunti sitten parturissa. Varmaan puolitoista tuntia. Niin voi olla. Me ollaan nyt siis tunti kävelty ja yritetty saada taksia, kun me yritetään päästä Kutalle. Ja me haluttais tällainen Bluebird-taksi, kun me ei suostuta mennä muihin taksiin, kun ne ottaa puolet enemmän hintaa, vaikka mä oon yrittänyt tingata. Koska mä oon niin jääräpää, että mä en suostu maksaa. Me ollaan nyt sitten kävelty. Kävely tekee tämmöisille Niin, hyväkuntoisille ihmisille ihan hyvää. kyllä. Mutta nyt pysähdyttiin tällaiseen kahvipaikkaan, otettiin kahvit ja katsotaan, jos noi tilais meille tähän taksiin. Joo, äsken ravintolalla kun kävin kysymässä, että tilattiinko meille taksin, että voin vaikka maksaa sitä, että tilata taksin. Ei me voida. Tultiin sitten naapuriin kahville. Peace out! No niin. Ja just söin näkemään. I wanna say what's up to the entire staff.
Me päätettiin pelastaa meidän sielut. Mulla on sielu taas. Save my soul! Nyt me ollaan siis shoppailureissulta takaisin. Mä löysin flip-flopit. Ja Lassi sai leikattua hiuksensa. That's it. Koko päivä meni vähän turhuuteen. Huomenna olisi uusi vuosi. Meillä ei ole gluteita. Mutta katsotaan nyt huomenna, jos me vielä löydettäis jotain. Tai sitten me vaan mennään alasti biitsille päivää. Tää Kutan paratiisiranta on niin likainen yö. Ihan järkyttävää. Kamalaa. Minkä takia meren pitäisi pelastaa, kun katsoo tätä rantaa. Ei ainakaan ketään kiinnosta siivota. Tultiin syömään nyt tämmöiseen paikalliseen varunpaikkaan, missä saa halvalla paikallista hyvää ruokaa. Niin siitä oli aika mielenkiintoinen toi tilaus äsken, kun toi englanti sujui ihan tältä vanhemmalta neidiltä, joka meitä palveli, kun kysyttiin, että onko soijaa, kun mä olen allerginen, niin se oli silleen yes. Et siinä on soija, no, yes, no, no, yes, yes, no soija, yes soija, no soija. Ja katsotaan nyt, onko yes vessa vai no vessa, hyvä syötettä. Ja nyt sieltä tulee meidän autoluva. One more rice. Rice? One rice. One more. I don't need because the noodles coming. Yeah. Niin. En tiedä. Hyvää ruokahalua. Kiitos. Missä tässä on se sataikasti? Tässä valmistaudutaan uuteen vuoteen. Meillä on ruottalaisia naapureita, eli niin kuin kuulette. Ja Lassi ottaa täällä kauneusmaskiaan. I'm so pretty tonight. Täällä uutta vuotta vietetään, ei paljon näy mitään. Lassin puhelin varastetti, sitä vituttaa. Mutta ei mennyt kuin 48 € ja luottokortti ja kännykkä, et ei muuten hätää. Kortti kun saadaan kuoletettua, niin jes. Nyt vaihdetaan vuotta ja katsotaan mitä tehdään. Hyvää uutta vuotta! Hyvää uutta vuotta! Toivottavasti se on parempi kuin tämän vuoden loppu.